Tehdäänpäs tänään nuhuviin vähän semmoista huoltoa, että lasketaan siitä pakkasnesteet pois ja laitetaan uutta tilalle ja vähän huuhdellaan järjestelmää. Sehän on kertaalleen vaihdettu sen kansiremontin yhteydessä, mutta sieltähän tuli ihan hirveä moska sieltä pohjalta. Ja niin kova moska, että se ei meinannut tulla tuosta lohkonkyljen hanasta ulos. Sitä piti rautalangalla sorkkia ja siellä on varmasti siellä lohkon pohjalla sitä moskaa. Mä ajoin se nyt valmiiksi tollain vähän vinoon, että se on niin kuin taaksepäin kallellaan ja tänne hanaan päin kallellaan. Syyläristä hana auki, sieltä nesteet pihalle ja sitten tuosta lohkon kyljestä. Ne on tollain klemmarilla varmistettu, kun ei noin vanhat tappihanat tahdo pitää. Saa nähdä, tuleeko se sieltä hanan kautta ulos vai joutuuko tekemään sen tempun, että kiertää tuon hanan tuosta lohkosta irti, että saa vähän isomman reijän siihen, mutta kokeillaan. Se voisi olla tietysti hyvä ottaa muutenkin se hana siitä pois, että silloin se reikä olisi syvemmälle alaspäin auki, että sieltä tulisi enemmän tavaraa pihalle. Ja sitten tuollahan on tuolla syylärin pohjassa kanssa hana. Laitetaan vanhat nesteet lorisemaan ja sitten huuhtelu. Sen jälkeen uutta tilalle. Niin, meni tää nauhoitus vähän pieleen, kun ei kamera lähtenytkään tuossa heti alussa nauhoittamaan, mutta ton näköistä törkyä sieltä nyt tulee. Alkuun se oli ruskeeta ja sitten se muuttui tämmöiseksi vihreäksi. Alku oli aika pahan näköistä, mutta katsotaan mitä kohta siinä huuhteluvaiheessa tulee. Siellä pitäisi 10 litraa olla yhteensä suunnilleen ja nyt siinä on 2 puolikasta ämpäriä. Tuskin sieltä enää kovin paljon uutta tuleekaan. Se on loppu. Sieltä vie tulee. Jääköön se valumaan, niin mä menen järjestelemään veden saantia. Joo, hana on tollaan aika pienellä. Pistetään se lorisemaan sinne. Aika kuraahan sieltä tulee. Tuleeko tuolta toisesta vielä mitään? Ei. Kun tää puhdistuu, sitten laitetaan toi syylärihana kiinni ja antaa sen täyttyä niin paljon, että se nousee tuonne lohkoon. Tätähän rupeaa olemaan nyt vain ruostevettä, että tätä on turha kerätä. Nyt on hana löysätty. Katsotaan millaista moskaa sieltä rupeaa lentää. No, ei se nyt ihan hirveetä ole. Kerätään vähän painetta ja päästetään uudelleen. Jaa, mutta nyt se on toihana tuolta auki. Hetki sinne antaa kertyä ja sitten tappi pois. Ei toi nyt niin pahaa. Hetki annetaan kertyä ja sitten tappi pois. Aina sieltä tulee alkuun semmonen ruosteinen, mutta
muutaman kerran kun tätä tekee, niin eiköhän se ole siinä. Aina se ensimmäinen yskähdys on tommonen ruosteen värinen. Ei kai se ihan puhtaaksi ikinä tuu. Joo, ei se ole enää kuin semmonen sylkäsy sitä ruosteen väristä ja sitten se muuttuu jo ihan kirkkaaksi. Juoskoon siinä vähän aikaa ja sitten hana paikalle ja uudet nesteet sisään. Joo, 5 minuutin jälkeen sieltä juoksee jo ihan kirkasta vettä. Sehän on melkein jo niin kuin juomakelpoista. Eiköhän panna hanat kiinni ja uudet nesteet sisään. No niin, siinä olisi tehtynä valmista satsia. Tää sanoo, että sekoitussuhteella 2 osaa tätä jäähdytysnestettä ja 1 osa vettä niin kestää 46 astetta. Eiköhän se riitä. Semmonen satsi siihen on nyt tehty 8 litraa, sillä se on suhteella. Mä muistelen, että on pikkusen yli 8 litraa toi tilavuus. Kaadetaan toisinne ensin ja sekoitetaan sitten lisää, jos tarvii. Aletaan lorottelee. Onhan tässä nyt kieltämättä lievä sävyero tuossa uudessa aineessa ja saman merkkisessä, mutta uloslasketussa. Toinen on vihreätä ja toinen jotain muuta. Mutta nyt siellä olisi pönttö täynnä uutta ainetta ja voitaisiin katsoa, että lähteekö se käymään vai onko sytytyslaitteet kastunut. Katsotaan kuinka meidän käy. Joo, nythän se on jääkylmää vettä kansi täynnä, että saa nähdä lähteekö ilman pakkosyöttöä. Ja niin, pitäisikö päävirta laittaa päälle? Valot. Latausvalo ainakin sytty. Lähtihän se. Ajetaanpas se tästä nyt tuohon suoraan. Jääköön siihen käymään vähän lämpöiseksi. Katsotaan mistä nesteet tulee pihalle. Koeajo suoritettu. Onkohan täällä neste? Painettahan täällä nyt ei pitäisi olla, kun ei tää ole painekortti. Sehän on ihan hyvällä tasolla, ei siellä ton enempää pysykään. Se on lämmin tai oikeastaan kuuma. Termostaattikin on auennut. Lämpömittari näyttää normaalia lukemaa. Lämpömittari on vihreän alueen puolessa välissä. Eiköhän se on ihan hyvä. Ajetaan luhvitalliin. Tää remontti oli tässä.